Oli laineet nää vaan tän. Pyjä manjuu päällä. Miettimään, et miten tästä rahaa tekemään. Sillä välin nokassaan. Petteri puna kuonon vaan. Oli tietenkin niin. Jotain epämääräistä pulveria. Tähän sitten mulperiin. Siihen marjaan vaan. Joka makeenaan niin juu. Oli hampait reikiin nyttaan. Sano joku tää. Hammaslääkär siitä mään, että tätä kun käytät, ei tuu ongelmia bad. Mut valetta oli, kaikki juuvaan tää, sit koko Suomen kansa hiljaisena vietti elämää.